Moi! Onko sullakin sama ongelma, eli tämä likainen takkaluukku? Mulla olisi siihen hyvä keksintö, eli tämmönen takkaluukkujen pesuneste. Tää toimii tosi hyvin ja on helppo käyttää. Eli tälleen tää toimii. Hän voi levittää sanomalehteen alle. Tää ei kyllä pitäisi valua yhtään, mutta jos sieltä jotain sattuu tulee, niin ei sitten mene lattia pilalle. Ravista muutaman kerran ja sitten vaan tosta suht läheltä. Noin. Sitten vaan annetaan vaikuttaa vähän aikaa. Niin kuin näette, niin se ei valu siitä mihinkään. Se vaan muhii tuossa pinnassa ja varmaankin voitaisiin ruveta pyyhkimään. Niin kuin näette, niin hyvin lähtee. Tämmöisiin hankalempiin kohtiin niin voidaan vielä uusia tää käsittely. Noin. Huolellisesti kaikki vaahto pois ja luukku on uusi. Näin helppoa se nykyään on. Ei tarvii enää tuhkaa ja papereiden eikä minkään muidenkaan aineiden kanssa tehdä mitään ylimääräistä työtä. Se on kerrallaan siisti. Eli tämä tuote, mitä äsken käytettiin, on Wislan takkaluukkujen lasinpesuneste. Sitä saa kaikista hyvin varustetuista rautakaupoista ympäri Suomea.